Maximissa,
llevar menos se queda en la casa, no es público. Thank you.
Mä ajattelin, että sillä on harvinkin homopuua.
Muistaakseni se on
Kato se niin, siellä on timeline 06 ja 600 euroa. Eka kirjoittaa. Viimeinen kirjoittaa. Nyt pelaa jännä. Mä muistan yhtä. Eikä vituutta. Yeah.
Hyvä ja. Yes. Hei. Koko pere kiittää. Ja tuo on tarkoitus. Ja tuo on tarkoitus.
Thank you.
Yeah, we took it. Oh, wait, come on.
Gracias.
del propio Dr. Guillermo. Thank you.
Että on varmaan vähän ruisleipä pitkä viikko. Se oli kyllä vaikeiden kaikkea asiayritys. Hei! Hei joo! Thank you.
ahora. Mutta aina oikein, että maassalais voisi komentaa palloa, että et sä voi komentaa niitä palloa. Gracias.
Yeah.
I
tuossa olla ilmiä. Yeah.
Gracias.
taakse. Hey,
sitten pelien jälkeen sitten lähdettiin. Mä tein sen pelien jälkeen. Hämingin kuitenkin. Mä oon nyt. En mä voi nyllä. En mä päässyt pelaamaan. Mä menen pelaamaan, niin en mä kyllä sen voi näkyä. En mä ole näkyä. Sä kerkeet mun heittämään ennen sitä ennen kuin sun pelin tuo. Se on kyllä totta, että sä kerkeet kyllä heittämään, jos sä loppuu. En mä sen maksa niitä pelimistä edestä tätä rinnaa. Toisiaan mä turvin. Kouverkki go! Vittu jos Erkki tästä kaavaa voitaa, niin saa Erkki kauden ensimmäinen. Hyvä. Jäi ihan itsellesi. Siinä oli joku kaksi kierrosta arvoa, niin sitten puhuttiin joku tulosarvo vierestä. Hän ei hyväksynyt sitä kuitenkin. Mä joutuin sen silti maksamaan polttoaineen testiin. Kulmaska? Joo. Ja maksit sen kahteen kertaan? Joo, mä maksan nyt sitten polttoaineen testiin kahteen kertaan. Mitä tästä otin? Mä en koskaan autokorjalla tehdä testiin. Maksit sinne 12 kontoa. Meiltä tuntuu muuten, josko treenata ajan lyöntitekniikkaa. Niin, mä oon yrittänyt sitä parikymmentä vuotta lyöntää. Ajan on se kahden keskiluokan välistä, mutta tässä on se muutettu niin kuin joko sormen välistä tai kahden luokan välistä. Toi opetti mua, toi Janinan mies, mikä täällä on täällä. Kestä Jaskon mies. Kuuletko? Joo. Mikä se jäi noin miettiä? No se kuitenkin näytti, kun käytiin vähän snookkeriin vielä. Se opetti mua vähän, että sitä oikein olla tehtävä. En mä nyt tiedä sitä oikein niinku... Niin se on niinku... Luota siihen, että se on se perällään tai sitten... Kasipöydällä menee vähän monenlaatio. Sillä vaan, että sä oot niinku mahdollisimman leveän otteen löytää. Sulla on mahdollisimman vakaa käsi. Tässä on niin isot nää pussat. Sillä on saunin vielä pirittää. Se ei ole enää otteesta. Se menee sitten ohi, jos on mennäksi. Niin joo, sä meinaat, että snookerissa on vähän isommalla. Niin, siinä ei oikein niinku kovasti pelivät. Mut siinä on pallot pienemmät, kun mä en tykkää siitä pelistä sen takia, että siinä on niin pienet pallot. Pöytikö on paljon isommat, se on pitempi muuta. Joo, mistä tulet, että on niin paljon isommat. Se on ihan helvetin paikka. Taas se jätti maalivaihto.
parque. Siinä on vahvin syötärkki! Jumala kautta! Se on pilus pilästy. Mitä siellä se on? Oli kyllä hieno yli. Voidaanko sä ajaa katon kommentoinnin tuolla noin? Tilannetieto kommentointi. Hyvä striimi. Hyvä. Mitä siellä pitää niinku tehdä? Kommentoisi. Kehut pelua vaan sen ihmisen. Kenellä kun sä tehdään? Onko siellä joku toinen? Ei oo, mutta se on parempi. Se riittää, kun vaan kehuttu siellä. Sillä menee. Thank you.
Se oli paljon jokata kaksi keskellä tai kuulemma.
Thank you.
Do or die.
Thank you.
Eikö se taas on kesken kättä? Ui. Joo, siis ei kun mä yritin vaan tuota, niin kun, jos se menee kuulolla sinne, niin mä oon kasipäällä ja kaveri on pallolla. Eikö se ole pallo kussi ruoka? Miten se tehty? Niin, mä vedin se pahimman samaan. Mä piti saada tänne ihan hallintoon. Mä pääsin niinku pari kertaa sitten loppuun asti ja sain kaiken kuumaan. Mitä mä tos maskipalo teitte taas? Ei. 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 Thank you.
Tiukka pelikä mun mielestä. No ei se olisi pitänyt olla, koska se on Erkki kaivaa sieltä kuitenkin sitten kolme pelin putkeen. Sua alkoi ihan selkeästi jännittämään siinä. En mä ei edes alkanut, mä en tiedä mitään se tapahtuisi. Termo Petki jaotus taloutta. Onko tämä aikaisemmin? Ei todellakaan. Joo, mä katsoin siinä ekan pari matsin jälkeen, että aina palut sulle aika helposti 3-0 voittaa. Niin, en mä tiedä, mitä siitä tapahtuisi. Mä pelasin varmaan vasemmalla. Erkki sai siihen kolmanteen erään sitten niinku semmosen drivein päälle, että sai paljon hyvin bussia. Pitti kiiva, oliko se hänen parempuussa mun huono, Larikka, mun huono. No, se on semmoista. Se on niin pienestä pitkä. Vähän väärin valintoja ja kaunistumisia juuri siitä. Thank you.
kuulostaa kuitenkin. Kolo voittaa. Siirtyi pois tästä. Kauhean hiisäinen oli töistä. Töistä niin kuin ensin hakemaan naisen luota speitsin ja perjantaina mennä tuonne keikalla tuonne Kristiina kaupunkiin, niin mä varasin hotellihuoneen siitä. Siitä Merikan kaupunkiin. Omat lakana tarvii olla. Ja... Ai jaa. Sitten suihkus mä toin pizzaa samalla ja sitten mä painelin siitä, oli 10 minuuttia toijaksi koivussa ja kemmas mihinkään varalle. Ja sieltä sitten saman tien lähti tänne ja sitten Mikki halusi matkaa vielä sille kiertää tuolta niin aineen jostain maahanmuuttajien koulutusleirin kautta. Ja sitten oli tää viisi. Tarkat alkaakin jo. Mutta tarjolla tarjotin ihan kaikennäköistä, että meillä ei ole mitään.
Naiset kautta mitään ihmettä, niin se menee ihailemaan niitä kamelivarmaita. Niin paha kuin se. Niin paha kuin se.
Joonaskin pelasi nyt jo toisen pelin, vaikka no Eppo pelasi, hän pelasi kolme pelin kaudessa. Niin. Silloin sopisi taas tuohon pelata. Mä tykkään Joonaksella, kun tietyllä että se tykkää pelata. Sen ei tarvitse kakkosta tai ykköstä varista pelata, missä joku oli tiukkoimman, että se pelaa. Koska se on?
Hieno. Tai maasta
niin paljon kaikkea. Niin kuin mä laitoinkin siellä samalla palautua, en mä ois voinut mitenkään täällä. Kyllä mä oon aika vastuullisen. Vähän käydä kuuntelemaan sitä. Kiitoksia. Mitä on tarjolla? Se Sami sanoi, se on tosiaan. Niin, me nähdään enää. Mä tuun Hermästä lainantana tänne. Tuliko? Pysy siinä! Mitä mä nyt teen ilman teitä? Siltä mä oon tällaista. Se vaat toi äijä tuolla. Oon mä äijä tuolla. Se on usees kulmasta. Sinne rekryin sitä mimmiä, ketä mä sanoin, että olin kauhean sotaa ja ilmoiden väliin. Mitä? Sekin mun lukuun lähtee. Juu, niin se lähti nyt niin kaa. Se näkee maailmaa toinen. Mutta. En mä epäile yhtään teille töitä, se vaan mitä haluaisi tehdä. No vähän ne on sillä lailla, on yksi tuttu, kenen on kerrottu se perustaa jotain niin firman se on nyt jo mukana ollut sillä lailla, mä en tunne sitä itse henkilökohtaisesti. No niin, ja töissä on kaksi myyjää, ketä se on laittanut vielä. Tämä on vähän hiukan helpompaa kuin taikkoja. Valita tosi tarkkaa. Ennen me menemme jollekin toisen töihin. Se on niin järkevää. Rahallisesti järkevää. Se on ainut, että jos tekee joku syöttöruksen, joka perustaa joku ja on se sitten. Yes.
sanoi, että se rakki tulee toimimaan reilusti. Thank you.
kaveri, mutta se on puolisko. Se on niin kovaa, että jää. Se on niin kovaa, että jää. Se on niin kovaa, että jää.
Kyllä taisin kuulla tämän, ei kyllä pääsin tuohon tiedon.
Gracias.
Se oli hieno. Siis kyllä ihan Grossi täältä osaava. Toinen ihan äsken pelkästään. Aika hyvä yritys. Vähän kovempi vaan. Yritetään. Niin olisikin. Yes! Niin, hyvä. Pistä se sisään. Täh.
Oh,
Sä tekee tässä joku henkeä saa pidättää. Joo. Joo, oikein. Saa arpoa sitä, että edelleen sitä vai eikö? Mulla on niin asia kalli pelakkaan. Joo, se on kova miettimä. Kova miettimä tuohon elinvoikaan. Joo, kyllä nyt täytyis. No niin, vastustajakin pistää kyllä vähän logentisesti. Thank you.
Tuo nää hitaat pelit pruukaa ole vähän semmosia häkkäröpäin. Joo, menee palvokkeen. Mennäänkö se sinne vai? Tää on niin humoristinen peli. Muista siihen pistä suoriin. Valmis hidas peli, nyt ruvettiin pelata sakkiin. Jatkat kyllä tahkolla. Oliko Juri teki tuossa? Joo, niin hyvä. Joo, joo. Aika hyvä, kun tulee se keskipalveluun. Kyllä. Annettelen, kun se
Jimmy Aska, nyt on paikka Aska. Nyt pistät ne kaks työntä, jumalauta. Niin, Aska. Nyt sit on vielä helpompi paikka. Joo, todella kiva. Todella helppo paikka nyt, Aska. Pistää ne kaks lyöntiin. Maalautaa. Jeremy, joo, mulla on Jeremy. Hei, me mennään Veskun kanssa jo. Kuulitse. Hei, kuulitse. Ja tässä näyttää mua laittaa, niin me mennään jo Veskun kanssa. Mitä mun keppi on? Tuolla on valitin ojaa. Se on ihan vaikka.